Tervehdys kaikki siellä YouTubessa. Eli tosiaan lisää Minecraftia. Yritän päästä sinne Aetheriin ja sinne on vielä pitkä matka. Mutta joo. Käynnistetään tämä maailma ja yritetään löytää jotain. Writing music, okei. Niin. Yritetään löytää tavaraa, mitkä helpottaa Netheriin pääsyä ja sitä kautta sitten sinne Netheriin, joo. Eli viime kerralla me löydettiin tämä paikka, tehtiin tähän tällainen hieno kolo, väliaikainen talo. Tässä löytää luola, josta sais kaivettua vaikkapa tätä rautaa. Voisi itse asiassa ottaa tämän sängyn tästä mukaan ja näin jatkaa näitä maailman tutkimista. Tätä veteen. Mä olisin voinut ottaa kyllä nuo tortsitkin mukaan, mutta antaa olla. Wow, epic. Ennut alkaa käydä vähän, pitäis ostaa sitä ruokaa. Tuolle mitään. Näin. Luola olisi kyllä kiva löytää, että sieltä saattaisi saada rautaa ja rauta helpottaisi meidän pääsyä Netheriin. Nimittäin. Itse asiassa me voitaisiin vaikka saman tien päästä sinne, mutta jos käytetään jotain tiettyä tyyliä, että pääsimme Netheriin, koska timanttihakulainosta saa sitä obsidiaa kaivettua nopeasti ja sitä saa niinku itelleen ja siinä menee aikaa, mutta jos me saatutaan löytää niin totta kai me tartutaan muuten ironia, jos me tartutaan nytten ämpäri ja sillä jos me tehdään se Nether-portaali sellainen niinku, mikä vittu, wow, toi hieno näköinen, niin Nether-portaali sellainen, että tehdään niinku muottia aina siihen kautta laava. Jos siihen vettä, niin siinä tulee se obsidiani. Tietysti greiveli. Ripulikive. Joo, sillä se olisi niinku helpoin tehdä. Siinä menee kyllä aikaa, mutta tuolla itse asiassa olisi ollut laavaakin sitä varten. Mutta tarvitaan ämpäri, mihin sitä sitten laittaa. Ai. Sikoja olisi kova löytää. Kooli. Otetaan talteen. Mä lupaan, että se Aether tulee olemaan eeppinen, nimittäin mä oon nähnyt videoita siitä. Ja sen takia mä just tän hommasin, koska se on eeppinen. Joo. Koalia kyllä riittää. Saatana. Näillä pärjätäs hetken aikaa. Näin. Vittu lisää. Pitäis ottaa rautaa eikä tätä näin. Kuinka paljon tätä täällä on? Noni. Todellakin riittää hetkeksi aikaa, ettei tarvitse heti alkaa kaivaa lisää, josta jos löytyy. Näin. Jatketaan tässä raudan etsimistä. Lammas.
sisälampa. Tuo on sika, siltä saa ruokaa, joten käydä teurastaa vähän sitä. Jou. Pihipaska. Että... Tahtoo löytää luolan. Perkele, kaikkea löytyy. No niin, jes! Tää on vähän näitä koalia ja vaikka mitä. Kriipi nousi, saa kriipi. Siinä on rauta. Tarvitaan sitä kolme, niin voidaan tehdä ämpäri. Tarvitaan tortse. Stick. Noin. Noin. Näillä käy kyllä kauan pärjää, mutta hei, lisää rautaa, jes. Ja vielä lisää. Noniin. Näitä alkoi löytymään. Nythän tää alkaa kulkemaan tää peli. Oo, tätä on ihan sikana. Jes. Kattokaa tätä määrää, oh jee. Yeah. Ja vielä lisää löytyy. No niin. Tämähän on mukava. Voidaan tehdä nyt kamojakin noista. Onko tää mitään muuta? No niin. Tää on heti kun löytyi luolla, niin rautaa löytyi. Wow. Se oli jotain. Mm-hmm. Tässä oli jossain lisää tossa. No niin. Näillä päästään hyvin alkuun. Tehäs vähän lisää näitä. 16. Täällä ei oo vihollisia. Sieni. Wow. Sieltä. Hei nyt tökki. Ei mä tota haluun laittaa. Tänne sä lisää tulee. Vähän huopeta, että ei oo sattä. Sieniä. Noita sienistä, että ottais nyt toisiakin, jos tehtiin sitä keittoa, niin on parannettu itteäni. Tuolta pääsis pihalle. Tää vaikuttaa ihan kivalta peisiltä olla. Luola tässä vieressä ja mistä löytyy kamaa. Tonne päin. Lisää kuoliasta tosin toivottavasti heti. Wow. Oo, lisää rautaa. Dirtille. Mennään tonne. Näin. Aika hiljasta, pakko zombia vaan nähty. Otin tätä sun creepereitä ja vaikka mitä täällä ympärissä. Ui, ui saakeli. Nyt jos tulee luuranko, niin mä oon kusessa. Ruokaa kyllä tarttis aika hyvin. Jos sattuis niitä sieniä löytymään, tai ei nyt tule yö. Jos tulee yö, niin me voidaan tallentaa tähän näin, mistä me seuraavan kerran jatketaan. Vaikka kuoltais, joten... Ihan jeestä tulee. Mennäis vaan tähän kasin tänne. Mennään varovasti, etten vaan kuole.
Sitten ottaa päähän. Torchi, ettei tuu mitään ötököitä. Ui, jossain tuli Facebookissa viesti. Säike. Ei mulla muuta. Eiköhän tässä olisi ihan hyvä olla. Tosin tänne mitään vihollisiakin tulee. Crafting benchi tohon. Tuo on hieno näköinen. 34 iron orea. Wow. Jääs furna se. Noin. Ei. Mutta tohon heittää. Tää tohon. Kuolia on. Voidaan sulattaa vähän. Ottaa 4. Noin. Antaa niitten vetää siinä. Sängyn vois... Mutta hiekkaa haluu laittaa. Sänky. Minä laittaa sängyn. Tehdään vähän tilaa tänne, niin... Alkaa... Parempi... Ei mun... Hakku hajus. Hakataan täällä puuhakulla. Se puuhakku, sen pitäis mennä heti paskaa, koska sillä hakkaa tällaista kiveä. Yeah. Se on turvassa. Moi puu. Eli uusi päivä. Ja nyt jos me kuollaan, niin me päästetään tähän. Paljon näitä on tullut 6. Puket. Tehdään saman tien näin. Ei oo tikkuja. Yeah. Iron pickaxe tohon. Ei tarvita varmaan muuta. Nyt te pitäisi löytää laavaa. Se on nyt niinku ensisijaisena projektina tässä näin, että löytäisimme laavaa, joten ei kannata tästä vaan kaivaa alaspäin, niin sitä ui perkele. Sitä alkaa löytymään. Tuntuu, että täällä on jotain otuksia. Perkele. Tää hakata vähän tosta.